Tervetuloa Jukan persereikän nurkkaukseen kaalipattaa. Uunituosta 200 asteeseen öljyä. Laitetaan ihan vituus tänne chiliin. Tästä vaan chiliä tälleen. Siihen vähän tosta valkosippulimaustakin heittää. Pistetään nyt vähän vielä tosta pippurisekoista. Pilkotaan tästä tänne yksi kaali. Oi vittu! Ruokaa voi laittaa vähän öljyä. Tosiaan tää kaali voi tästä pilkkoa pieniin. Se on pieni osia tälleen tässä. Kannattaa pasitella vähän tätä kaaliikin tossa. Kaikki sörppelit vaan tänne joukko. Pilkotaan muutama sipuli. Oho. Tolleen noin. Valkosipuli ja vitullinen läjä. Ja kaikki vaan tonne sekaan. Tehdään tähän tämmönen liemi. Yksi lihaliemikuutio. Kaadetaan liemi tästä ihan rohkeasti vaan tänne sekaan. Sahaa vittu kunnon imut. Siellä se perkele nyt on.